Mä oon siis tehnyt nyt näitä hihamodifikaatioita, mitä nämä on, vähennyksiä, siis supistuksia, kavennuksia. Moikka moi! Tervetuloa Virkkuumanian videoblogin pariin. Mun nimi on Heidi. Ja tämä on jakso 101. Ja nyt on lauantai 2. maaliskuuta 2024. Tervetuloa mukaan. Ja ihan ensimmäiseksi, jos taustalta kuuluu älämölöä, niin se on toi muu perhe. Niillä on siellä jokut turnaukset menossa. sieltä voi kaikkea kiljuntaa ja huutamista välillä kuulla, mutta ei anneta sen häiritä. Ja maaliskuu siis, hyvää kevättä, eikö se nyt alkanut se kevät sitten? Ihana talvi ollut, ja toki talvea varmasti vielä saadaan, vaikka nyt Tampereellakin on nollassa toi keli, mutta en usko, että tää on tässä. Mutta ihana talvi ollut, pitkä talvi, luminen talvi, se on ollut ihan parasta. Mutta toki sitä kevättä odottelee, että pääsis ihan vaan lenkkareilla. Ja vähemmän vaatteita voisi laittaa päälle lenkille, niin se olisi kauhean kiva. Ja toinen pahoittelu, mun ääni on edelleen vähän tämmönen siis tukkonen kautta painunut, koska olin siis toissa viikolla flunssassa. Ja mielestäni olen niin kuin terve ollut tämän viikon, mutta tämä ääni ja tämmönen räkäinen olo silti jatkuu vielä, että pahoittelen, jos olen vähän tämmönen, selvittelen ääntä aina välillä. Ja mistäs muusta pitäisi pahoitella vielä? Ei kai muuta. Ja siis tähän väliin toki voisin kiittää teitä, ihanat neuleystävät siellä toisella puolella kommenteista ja tsempeistä viime videoon. Eli kun kerroin mun näistä käsiongelmista, niin sieltä tuli vinkkiä ihan yksityisviesteillä ja kommenteissa, että kohtalotovereita siis löytyy ja sain paljon vinkkejä ja videoita ja jumppaohjeita, niin kiitos niistä. Ja tilanne niiden käsiongelmien kanssa on nyt siis se, että olen nyt viikon ollut ilman sitä kinesioteippiä täällä. Jee, se oli 2 viikkoa mulla tuolla noin, mutta nyt mä oon siis viikon ollut ilman ja tilanne on parempi kuin 3 viikkoa sitten, mutta toki ei ole niin kuin parantunut, jos näin voi sanoa. Mutta parempaan suuntaan ollaan menossa ja päivittäiset jumpparutiinit tässä yritetään, siis jumpparutiinia yritetään saada päivittäiseen elämään mukaan, että välttyisin niiltä pahemmilta kiputiloilta. Mutta se on ihan uuden rutiinin luomista, joka vie oman aikansa. Mutta se on vaan pakko nyt saada tähän elämään mukaan ne jumpparutiini, että vältyn tuommoisilta isommilta kiputiloilta sitten. Joo, kyllä. Ja nyt hei, muistakaa siellä sitten tämän videon aikana myös, että jos neulotte tai virkkaatte, niin pitäkää edes videon puolessa välissä tauko. Ja pyörittelette ja teette kaiken näköisiä jumppaliikkeitä, koska siis staattinen pito niin ei ole hyvä tänne. Ja sitä itsekin yritän siis, kun vaikka katsellaan leffaa tai sarjaa, tai jos meillä on joku sarjamaratoni menossa, niin mä yhden jakson jälkeen, jos se kestää semmoisen 40 minuuttia, 45 minuuttia, niin sitten on jumppatauko. Ja sitten voi taas jatkaa seuraavaan jaksoon. Se on hyvä. Ui, nyt mä potkasin kameraa. Ups. Mut joo, pakko se on jumpata, sanotaan näin. Jees. Niin, helmikuu meni. Oh my god, se meni nopeasti. Siis ihan niin kuin, että mitä tapahtui. Musta tuntuu, että se meni mulla tähän käsikipuiluun ja flunssaan. Vaikkakin on saanut myös aikaiseksi asioita käsikivusta ja flunssasta huolimatta. Hämmentävää kylläkin.
Mutta siis, jos muutama tilastollinen asia tuosta helmikuusta, koska tykkään tilastoista, niin mullahan oli kesken, kun helmikuuhun saavuttiin, niin mulla oli kesken 4 työtä. Mosaikkityynyn päällinen, semmonen tyttären ideoima paplupussukka, sitten tämä paita, mikä mun päällä on, ja sitten testivirkkauksessa se huppu. Niin arvatteko mitä? Mä sain 3 valmiiksi. Eli ainoastaan helmikuulta saa helmikuun helmikuuhun saavuttiin, niin ainoa edelleen keskeneräinen on se mosaikkityynyn päällinen. Eli se siirtyi tänne maaliskuulle keskeneräiseksi, tämä mosaikkityynyn päällinen. Ja mä varmaan kohta siirrän sen tonne ufoihin, eli semmosiin, tai tämmösiin nukkuvaan työlistalle, koska tällä hetkellä tuntuu, että se ei varmaankaan nyt hetkeen edisty, niin miksi minä sitä täällä keskeneräisissä pitäisin. Joo, mutta 3 valmistunutta työtä helmikuussa. Ja toki sit mä aloitin 2 työtä helmikuussa. Eli peiton, koonopeiton, josta puhun tänään lisää. Ja sit mä oon aloittanut uuden paidan, jonka mallitilkkua viime jaksossa puhuin, niin puhutaan siitäkin lisää. Mut joo. Eli helmikuussa valmistui se testivirkattu huppu, paplopussukka ja tämä paita. Ja mä voisin hetkinen tässä kohtaa vaikka sitten sen paplopussukan näyttää, kun se valmistui. Eli tämmönen. Me täällä ehkä joulukuussa, joo joululomalla tytär oli vähän tylsää, niin hän halusi virkata ja ideoi tämmösen pussukan, ja minä olen nyt oman version saanut valmiiksi. Tämä on siis ihan hänen designi, nämä bubbles, nämä nypyt tässä. Ja sitten tänne virkattiin tämmönen erivärinen pohja, ja sitten multa löytyi siihen sopiva vetoketju. Ja mähän siis aloitin tämän tästä ylöspäin, ja sitten tytär halusi, että tähän tulee tämmönen erivärinen pohja, niin mä sitten lähdin tekemään, liitin tämän pinkin vaaleanpunaisen langan tänne alareunaan ja virkkasin sitten tämän ja ompelin sen kiinni näin. Ja vetoketju on ommeltu siis jälkikäteen tähän. Ei ehkä maailman siistein nyt ompelujälki, mutta menettelee tässä pussukassa. Täällä on siis mun kynäkokoelma. Ja lankanahan tässä oli tämmönen West Yorkshire Spinnersin Paw Peep niin kuin lanka, jota saa ihan siis Prismoista. Ja Novitako näitä nyt maahan tuo sitten? En tiedä. Mut joo. Ja tämähän multa löytyi siis varastosta tämä, mutta tämä on nyt sitten, kävin ostamaan Prismasta tämän vinkin tänne. Mut joo, tämmönen valmistui siis nytten tässä helmikuussa, kyllä. Hupustahan en puhu enää, koska siitä puhuin jo viimeksi. Ja sitten puhutaanko vähän tästä. Mikä on mulla päällä, koska tämä on nyt se pitsihihainen paita, joka valmistui. Tämä valmistui siis hetkinen tällä viikolla, viime viikko sitten, apua. Mä muistan enää, mutta ei sillä niin väliä ole. Mutta valmistui siis tällä viikolla. Ja mennään katsomaan pari klippiä siitä. Mä tuossa otin pari klippiä, että mitä tämän kanssa on sen jälkeen tapahtunut, kun tästä viimeksi puhuin. Eli tilanne oli se, että mun piti purkaa se toinen hiha, joka oli liian pieni. Niin siitä lähtee tämä klippisarja. Palataan tähän kohta.
Piti tulla tänne hehkuttamaan tätä hihajuttua. Siis se näyttää, mä oon siis tehnyt nyt näitä hihamodifikaatioita, mitä nämä on, vähennyksiä, siis supistuksia, kavennuksia. Ja se näyttää nyt tämä hiha tältä. Näin. Ja kesken tämän ompelun kiinni, niin mun oli pakko sovittaa ja katsoa, että meneekö mettään, koska siis tämähän on mun ensimmäinen versio vasta. Ja mä ajattelin, että ei voi mennä ekalla oikein, niin oli pakko ruveta kiinnittämään. Ja tsaram! Siis on vielä kesken, niin kuin näette, tuolla on itse asiassa mun neulakin vielä. Ihan täydellinen. Mä oon niin ylpeitästäni. Yes. Nyt omellaan tämä kiinni. Ja sit omellaan tämä kiinni. Ja sitten tiettäks on enää tänne ylösresori ja helmaresorin kiinnitys, koska helmaresorihan mulla on jo valmiina, koska siitähän mä aloitin tämän projektin. Yes. Hello. Mä oon siis niin onnellinen tästä paidasta. Anteeksi mun ääni, mä oon tässä ollut flunssassa 5 päivää. Ja tää ei millään nyt lopu tää räkä. Mutta siis hihat on kiinnitetty. Siis ne on täydelliset. Ja sit eilen sain kauluksen tehtyä. Eli mä virkkasin tän suoraan siihen, tähän kaulaukkoon. Ihan samalla tavalla. Oon tän tehnyt kuin kaikkiin mun paitoihin. Eli kiinnitin langan tähän helmaan, kun siis kaulaa aukkoon, ja siitä 6 ketjusilmukkaa, ja sitten siitä alaspäin tein kiinteitä silmukoita, kiinnitin tähän, ja sitten takaisin takareunaa pitkin, aina takareunaan. Niin tulee tämä resori. Ja siitä tuli tosi kiva. Ja nyt mä oon siis parhaillaan kiinnittämässä helmaresoria. Helmaresorihan mulla on ollut valmiina jo, koska mähän aloitin tämän paidan alun perin siitä helmaresorista. Mutta sitten mä päätin, että mä tein siis tuon aloituksen ilman sitä resoria. Eli se resori on ollut mulla valmiina. Ja nyt mä sitten kiinnitän sitä tähän helmaan. Katsotaan, pystynkö mä vähän näyttämään. Eli nyt ollaan niin kuin siis puolessa välissä. Ja tämä nyt kiinnitetään sitten tähän loppuun. Niin. Erittäin kiva. Erittäin kiva, ellei jopa täydellinen. Vitsi, mä oon niin. Ja siis mä oikeesti luulin, että mulla menee tähän siis, että ei tuu valmiiksi niinku hetkeen. Niin mä en tiedä, miten mä eilen niinku tässä flunssan jälkioloissa niin pystyin ensinnäkin tekemään nämä hihahommat, ne kavennukset tai se muotoilun. En ymmärrä. Ehkä mielentila oli vaan oikee. Ja sit mä oon niin onnellinen. Mutta edessähän on nyt sitten tämä kastelu ja pingotus. Olen kauhuissani, koska mulla ei ole mitään käsitystä, miten tämä lanka toimii siinä. Tässähän on siis 70% puuvillaa ja 30% villaa. Et miten tämä käyttäytyy? Jänskättää. Ihan hirveästi. Ja miten tämä pitsi? Miten tämä pitsikin käyttäytyy? I don't know.
Ja sitten mä rupesin miettimään, että olisinhan mä voinut tämän vartalo-osan ja hihat niin kuin kastella ja pingottaa erikseen ja sitten vasta yhdistää ja sitten höyryttää nämä saumat. Mutta se meni jo. Eli nyt vaan täytyy upottaa koko tekele kerralla. Ja toivoo, ettei tämä venähdä ihan yltiöpäisesti, mutta siis puuvilla, puuvilla. Mitenkäs se? Mä en ole ihan hirveästi puuvillaa niin kuin kastellut ja pingotellut. Niin miten se käyttäytyy, kun villa? Merinohan venähtää, eikö niin? Merino voi venähtää. Mutta miten käy nyt puuvilla? Niin, se nyt jää nähtäväksi. Ark! Niin kuin siis huomaatte, mä oon ihan paniikissa tästä asiasta. Mutta no niin, ensin mä kiinnitän tämän helman ja sitten kastelen tämän ja katsotaan mitä tapahtuu. Tämä sininen pitsihihainen paita on valmis. Tällä kesti kuivua 2 päivää, 2 vuorokautta aika lailla tarkalleen. Mä luulin, että olisi mennyt kauemmin, mutta eipä mennyt. Ja tästä tuli siis täydellinen, ihan ihana. Ja mulla on siis toki vielä langan päät päättelemättä. Tai siis on päätellyt niitä, mutta en ole siis vielä. Täytyy vielä viimeistellä. Mutta muuten tämä on valmis. Ja tästä tuli siis ihan nämä hihat. Istuu tosi hyvin. Ja pituus on hyvä. Tosi hyvä. Sitten tämä väljyys tässä on tosi hyvä. Ihan täydellinen. Ja se, mitä mä siinä kastelussa huomasin, niin tämä melkein siis kutistu. Joo, kutistu. Ainakin hihat mun mielestä, siis mun piti jopa vähän venyttää tätä, niin kuin tätä leveyttä siinä pingotusvaiheessa, koska mä mittasin, niin niissä oli 2 senttiä vähemmän niin kuin leveyssuunnassa tätä kangasta, niin mä vähän venyttelin sitä, että tuli se alkuperäinen mitta. Ja samoin tässä suunnassa lähti 2 senttiä tuossa pingotuksessa pois, niin mä venytin sitä vähän näin. Pituus oli piti aika hyvin kutinsa. Vähän keräsin sitä tällain kasaan siinä, ettei tule liian pitkä, koska en tykkää siis, jos paita on täällä asti, vaan sen pitää jäädä tähän. Niin kuin, takapuolen yläosaan tai yläpuolelle. Mutta joo, yllätyin siitä, että, niin kun, että tämä meni vähän suppuun, tämä pitsiosuus siinä kastelussa. Mutta joo, ei se siis niin kun ollenkaan siis toki huonontanut tätä
miksikään. Tämä on siis ihana ja tämä väri on ihana. Siis. Ah. Kyllä. Kyllä kelpaa taas lähteä kaupungille tämä päällä. No niin. Ihana paita tuli, siis todella ihana. Ja niin kuin äsken tuossa klipissä totesin, niin nämä hihat todellakin mun mielestä kutistu, että nämä oli paljon tilavammat ennen kastelua, mutta mä veikkaan, että tämä tästä käytössä sitten vielä niin kuin tapana on rentoutuu ja löystyy. Että mutta jos mä olisin tyytynyt niihin siihen ensimmäiseen hihaversioon, niin näähän olisi ollut ihan kinttanut nämä hihat. Mutta joo, oli yllätys, että se veti niin paljon kasan, kun on tottunut siihen, että kaikki vaatteet niin venähtää tuossa pesukastelupingotusvaiheessa. Mutta tämä ei. Johtuuko sitten tästä langasta? Ja no, kertaus on opintojen äiti, mutta lankahanaahan oli Concept by Katjan Cotton Merino. Ihana virkattava lanka, tykkäsin tosi paljon. Ja jos joskus neuloosi iskee taas, niin kyllä varmasti voisin siis tästä neuloakin. Aivan ihana, ihana lanka. Lankaa mulla meni tasan 10 kerää. Eli 500 grammaa, 1050 metriä kaiken kaikkiaan. Ja mä olin ostanut siis 12 kerää, niin mulla jäi 2 kerää nyt ylimääräistä. Tai tuonne stashiin laitettavaksi. Mitähän näistä voisi tehdä? Pipo, kauluri, joku semmonen ehkä voisi olla. Semmoisen näistä voisi tehdä. Mut joo, ihana lanka. Tosin mietin, että kuinkahan tämä nyppyyntyy. Voipi olla, että tämä nyppyyntyy jonkin verran, koska musta tuntuu nyt jo, että on ollut siis mulla yksi päivä ihan niin kuin päällä, siis koko niin kuin työpäivän, niin täällä rupeaa jo ensimmäisiä nyppyjä tänne hihaan tulemaan. Mutta katsotaan, että miten kestää käyttöä tämä lanka. Mutta siis ihana, mä tykkään tästä väristä, tykkään tästä mallista. Ja niin kuin todettu tuossa edellisissä klipeissä, mä oon niin ylpeä itsestäni näistä hihojen istuvuudesta, että mä sain ne modattua siis niin kuin täydellisesti. Ah, ihanaa. Ihana osata asioita. Kyllä. Mut joo, mä en varmaan nyt enempää tästä, koska tästä on nyt puhuttu aika paljon tästä paidasta. Mut jos on jotain kysyttävää, niin tuossa alla voi jättää kysymyksiä. Ja edellisistä jaksoista toki sitten löytyy vielä detailejä tästä. Ja lisää juttua, jos kiinnostaa. Yes. Mut ihana paita. Kyllä. Joo, eli siinä oli sitten kaikki helmikuussa valmistuneet työt, niin voitais sitten mennä näihin, mitä mulla nyt tässä maaliskuulle siirryttäessä on keskeneräisiä, niin vielä en ole ehtinyt aloittaa mitään uutta maaliskuussa, kun on toinen päivä, mutta joo, keskeneräisiä löytyy 2 kappaletta. Jos ei sitä mosaikkityynyn päällistä lasketa, mä ehkä siirrän sen sinne nukkumassa oleviin töihin. Mut joo, mennään sitten mä mietin, että jatketaanko me nyt paidasta vai peitosta. Otetaan se paita tähän väliin, kun paidasta tässäkin kohtaa puhuttu. Viime jaksossa näytin tästä langasta tehtyjä mallitilkkuja. 2 kappaletta mulla oli mallitilkkuja tästä. Eli tää on West Yorkshire Spinnersin The Croft. DK-vahvuinen lanka, jota ostin kädentaitomessuilta viime syksynä. Ja ajatuksena tästä tehdä helmipaita numero 3.
Ja helmipaitahan on tämä minun oma ohje. Siis mitään ohjetta ei ole, se on vaan omasta päästä tehty. Ja nyt yritän sitä sitten kolmannen kerran tehdä vähän eri langasta, koska ne edelliset kaksi on tehty fingerin vahvunen ja mohairi yhdistettynä, niin nyt on sitten vain yksi lanka DK-vahvunen. Yes. Ja viime jaksossa pohdin, että teenkö 3,5 millin koukulla vai 4, niin mä oon nyt päätynyt siihen 3,5 millin koukkuun. Kiitos kaikille kommentoijille asiaan liittyen, jotka antoi oman mielipiteensä. Mutta mä nyt lähdin tekemään 3,5 millin koukulla ja tilanne on siis tämä. Ja mä siis viime viikon loppuna aloitin tätä tekemään. Mulla oli tämä resori oli tehtynä jo aikaisemmin. Ja se on siis tehty ihan samalla tavalla kuin miten mä mun resorit nyt tässä kohtaa yleensä teen, mutta 3 millin koukulla ja 100 kerrosta. Ja sitten lähdin sillä 3,5 millin koukulla tekemään näitä raklan lisäyksiä. Ja puoli pylväshän mulla on tässä tämä niin kuin mallikerta. Mä yritän katsoa, että mitä näkyy kameralle. Ja joo, siis mulla on tässä nyt siis niin kuin testissä niin sanotusti, koska siis nämä raklan lisäykset, koska mä ne kaksi edellistä paitaa tein niin, että mä tein raklan lisäykset joka kerroksella, kunnes oltiin täällä, niin sit mä jouduin täällä kuitenkin kaventamaan täällä niin kuin enemmän selkäpuolella kavensin molemmissa paidoissa, koska ne oli niin kuin tulossa mun mielestä ylileveiksi, niin nyt mä sitten testasin niin, missä mun silmukkamerkki on tuossa, että mä tein tähän asti joka kerroksella raklan lisäyksen ja sitten tämän lopun nyt tänne, niin joka toisella kerroksella, ettei siitä tulisi sitten ylileveä. Ja juuri tuossa aamusella nyt sitten tein erottelin hihat, mut silti musta tuntuu, vaikka mä nyt tossa puolessa välissä rupesin tekemään vain joka toisella, niin että onko silti liikaa kangasta tuolla selässä, mutta mä en ehkä näe sitä vielä, mun täytyy ehkä virkata nyt vartalo-osuutta alas, että mä näen, miten se, että kun päästään tästä niin kuin rintojen alapuolelle, että miten se istuu, jääkö sinne liikaa lörpöttään tonne selkään. Ja mähän siis mä oon jo kerran tän niin kuin siis tehnyt ehkä näin paljon, mutta sitten mä purin tässä viikolla, koska mä luulin, että mä kokeilin siis sitä, että mä tein ne joka kerroksella ne lisäykset. Ja sitten mä en tehnyt lisäyksiä ollenkaan, että mä vaan niin kuin tein kerroksia ilman lisäyksiä. Niin ei kannata tehdä niin. Siitä tuli ihan omituinen. Se ei niin kuin, ei kannata tehdä niin. Eli joka toisella ainakin niitä lisäyksiä, tai joka kolmannella. Joo, mutta tosiaan. Mutta sitä pitää testailla kaikkea, koska ei ole mitään ohjetta. Niin. Silleen. Ja siis tämä on niinku sikäli niin, jotenkin, onks kiitollinen huono sana? Mutta siis se, että joo, purkasin kahden illan homman, mutta sitten se tulee tosi nopeasti nokkaalle kahdessa illassa takaisin tehtyä, koska tämä on vaan niin nopea tämä. Puolipylväs, paksuhko lanka, niin tää on oikeesti semmoista niinku, ja tää on tosi mindfulnessia jotenkin, koska se puolipylväs on jotenkin niin semmonen rento ja helppo ja rytmikäs tehdä, et sit on niinku melkein transsissa, kun sitä tekee. Niinku, mut joo, siis se on ihan uskomaton silmu, kun mä nautin ihan hirveästi sen tekemisestä. Mut joo. Joo, tää ehkä onnistuu. Mutta mä voisin nyt laittaa tän päälleni, tän
tähän asti tehdyn, niin näette miltä tämä nyt näyttää. No niin, eli tällainen on tulossa nytten. Tässä vaiheessa ollaan. Tämä näyttää siis ihan periaatteessa ok. Periaatteessa. Mutta mä mietin tätä nyt vielä, että onko tässä nyt liikaa. Mutta jos mä nyt vaan jatkan tästä näin. Ja kun osa tästä ehkä sitten päätyy tänne etupuolelle tästä kankaasta. Että miten tämä selkä tästä laskeutuu, kun sinne saadaan vähän lisää kerroksia. Että onko se niin kuin hyvä tämä väljyys tässä. Koska nyt en toki tarkoita tehdä mitään siis makkarankuorta, vaan kivasti laskeutuvaa paitaa. Niin se niin kuin nyt mä tässä mietin. Mietin sitten, mitä teen. Mut joo, siis. Niin, ja siis mä mittasin tuossa äsken, kun aloin kuvaamaan, niin vertasin tätä niihin mun kahteen edelliseen paitaan, että laitoin ne siihen tuohon sängylle ja sitten laitoin tämän siihen päälle. Niin periaatteessa tää on aika, en laskenut kerroksia nyt, koska eri langat ja muuta, mutta siis niin kun mittojen puolesta näytti olevan about saman kokoinen kuin ne mun edelliset paidat. Niin tämä, miksikä tätä nyt sanotaan, tämä mitta tässä tänne hihojen erotteluun. Joo. Ja aika leveät hihathan mulla itse asiassa noissa on. Joo. Voisinhan mä nyt laskea ne kerrokset ja oikeasti mitata mittanauhallakin. Ja tossa siis mietin, että tässähän ei ole mitään lyhennettyjä kerroksia, niin kuin ei muuten tuossa äskeisessä pitsihihaisessa paidassakaan ole täällä niskassa mitään lyhennettyjä kerroksia, joka saattaa aiheuttaa sen, että tämä kaulaukko niin kuin kiskoo tuonne taaksepäin, että kun toi selkä ei ole niin kuin pidempi, että se olisi näin, niin ehkä sitten sen neljänteen paitaan mä jotenkin opiskelen sen, miten mä saisin tehtyä lyhennettyjä kerroksia tuonne niskaan tai selän puolelle, että sitten tämä kaulaaukkokin olisi vähän niin kuin ei ehkä ihan näin korkea tästä edestä. Vaikka ei se mua haittaa. Mitään siis tällaista poolokaulisia paitoja mä en pysty pitämään enää. Niitä sai lapsuudessa kautta nuoruudessa pitää ihan liikaa. Niin en pysty pitämään mitään tällaisia paitoja. Ja tämä itse asiassa mä mietin, että onko tämä nyt vähän liian pieni tämä kaulaukko. Koska, no sitten taas se mun eka paita, se sininen, niin siinä oli 100 kerrosta ja se oli täydellinen. Sitten mä laitoin siihen kakkosversion, siihen semmoiseen vaaleanpunaiseen, niin 110 vai 120, kumpi siinä oli. Niin se on vähän liian leveä. Niin sitten mä päädyin tähän 100. Mutta mä menen tällä. Mä siis tykkään tästä kyllä. Kyllä. Joo, mutta siis tästä nyt niin homma etenee. Varmasti aika sutjakkaasti, nyt on lauantai, niin ehkä jo viikonlopun aikana tässä saan edistettyä tätä niin kuin sen verran, että mä näen, miten toi selkä tuolta laskeutuu. Ja toki siis kastelut ja kaikki siinähän vaikuttaa siis vielä, että tää varmasti rentoutuu ja näin poispäin. Mut joo, olen innoissani tästäkin. Kyllä, ei mulla kai tästä muuta. Mut joo, on kiva tehdä. Sitten tämä toinen keskeneräinen työ, joka tänne maaliskuulle siirtyy, ja tämä varmasti on nyt tässä aika pitkään tänä vuonna keskeneräinen. Eli kyseessä on tämä C2C-peitto mun tyttärelle, josta viime jaksossa puhuin jo, ja mun lankaongelmista, tai siis ei mulla nyt mitään iso lankaongelma ollut, vaan ehkä kustannusongelma. Ja hei, kiitos taas te ihanat neuleystävät siellä. Siis mä sain ihan hirveästi
asiaan liittyen viestejä, esimerkiksi yksityisviestejä Instagramin puolella, ja mullehan vinkattiin siis paikkoja, missä tämä lanka on alennuksessa. Mä oon siis ihan niin kuin sellainen, ja mä en niin kuin tiedä, itse joskus sitä on vaan niin jumissa, että sä et niin kuin vaan tajua, että onpa kallis lanka, että voi hitsi. Mutta sä et niin kuin, etten tajunnut edes niin kuin googletella sen enempää, että saisiko sitä lankaa jostain muualta edullisemmin. Mä en niin kuin käsitä, no mutta aina ei vaan tajua. Niin kiitos oikeasti ihanat ihmiset siellä, kun vinkkailitte mulle. Ja sitten päädyinkin tilaamaan tätä lankaa semmoisesta paikasta kuin, apua mikä se oli, Atelier Margareta. Koska tämän Viking Garn Alpaka Stormilanka oli siellä lähtökohtaisesti jo edullisempaa kuin lankamaailmassa, koska tämä maksoi niin kuin lankamaailmassa lähemmäs 8 euroa normisti. Niin tää oli tuo Margaretassa siis alle 6 euroa ehkä. Ja nyt se oli alennuksessa just silloin, kun mä tän tilasin, eli siis 2 viikkoa sitten. Niin tää oli 4,70 euroa kappale siellä, josta mä sitten nää tilasin. Ja sitten tuli tyyliin viikko sen jälkeen, sai vielä viestiä, että nyt lankamaailmassa tämäkin lanka on alennuksessa. Hei, niinku... Kiitos teille, te olette ihania, kun siis muistatte tällaisia asioita, että ai niin, Heidi on puhunut langasta, ai nyt se on alennuksessa, laitetaan heille viesti. Siis mä oon niin, te olette ihania. Kiitos. Mut joo, lankaongelma ratkes. Piti vielä siis se sanoa, muutama ehdotus tuli noista Dropsin langoista. Joo, mä tiedän, että Dropsin langat on edullisia ja niitä voisin kyllä ihan hyvin käyttää, mutta kun niitä ei mistään saa niin kuin Tampereen seudulla, niitä ei pääse niin kuin hypistelemään missään. Mä haluaisin nähdä sen langan ennen kuin mä tilaan sen verkkokaupasta. Niin se on se hankala puoli, että mä haluaisin nähdä ne väärit livenä ja näin poispäin. Mutta Tampereella ei taida nyt Tampereen seudulla kukaan Dropsia myydä, koska se on niin edullinen lanka, että sitä ei kannata niin kuin varmaan kivijalkaan ottaa myyntiin kalliimmalla, koska sitä saa verkosta niin halvalla. Mutta nämä langat nyt edelleen on siis, peitto on näistä tulossa. Nyt mä oon tilannut kaikki langat. Ja. Mihin mä nyt hukkasin sen ekan palan, mikä mä äsken näytin? Niin, mulla on nyt 2 palaa valmiina. Jee! Ja mä laskeskelin, että mä tarvin sen 30 palaa. Ja sitten kun mä oon tätä toista palaa tässä tehnyt, niin mä olin sen, että tää ei oo mikään hirveän nopea homma. Tässä pitää koko ajan katsoa sitä kaavioa. Enkä varmaan tuu muistaan tätä, kun siis tähän lähdetään niin kuin tekemään. Täältä kulmasta, niin kuin näin, vinottain, niin en mä varmaan tuu muistaan, että mikä lanka, mikä väri seuraavaksi ja montako ruutua sillä värillä. Mun pitää koko ajan katsoa sitä, niin kuin kaavio, ja tää on aika hidasta siis tehdä. Paljon hitaampaa kuin ne poikien peitot, se akuankka ja amungas jotenkin. Ja mä laskin, että jos mä teen 1 palan viikossa, niin tää kestää 30 viikkoa tämän tekeminen. Sitten mä oon sellainen, että 30 viikkoa on aika pitkä aika. Ja sitten mä rupesin miettimään, että jos mä teen 2 palaa, niin se voisi olla hyvä. Mutta sitten kun mä totesin, että tässä menee ihan hirveän kauan ja mun pitää olla hyvässä mielentilassa ja keskittyä ja pystyä katsomaan sitä kaavioa, niin mä totesin, että 2 palaa viikossa on aika kova tavoite. Niin pidin pienen juttutuokion tyttären kanssa, että mitkä hänen odotukset on tämän peiton suhteen, niin nehän ei nyt ole siis semmoiset, että tämä pitäisi olla ensi viikolla valmis, mikä on siis hyvä juttu. Mutta sitten mä sanon, että haittaako, jos tämä on kesän jälkeen valmis? Niin ei kuulemma haittaa. Ja nyt meillä on siis takaraja syksyllä, kun hän täyttää 14, niin taisi valmis siihen mennessä. Ja mä laskin, että mulla olisi nyt tästä hetkestä 36 viikkoa aikaa tehdä tätä, mikä on siis ihan hyvä.
Että jos mä saan sen palan viikossa plus päättelyt, kun tässä on tätä pääteltävääkin jonkin verran, niin pala viikossa plus sitten pingotukset, yhteenompelut, reunus ja sitten mahdolliset viikot, kun ei vaan pysty, kykene, jaksa tehdä yhtään palaa. niin se 36 viikkoa tuntuu ihan semmoiselta, että I can do it. Ehkä, toivottavasti. Että silleen. Ja siis tämähän oli tämmöisestä kirjasta ja tässähän tämä on tämä malli tässä kannessa. Corner to corner crochet. Yes, koppom. Ja mullahan on toki tässä mun muistikirjassa, niin täällä on Niin mulla on täällä tämmönen hieno ruudukko, johon mä sitten ruksitan, kun pala on valmis. Nyt vielä kaksi ruksia vielä puuttuu, mutta niin mä näen sitten, kuinka hyvin mä edistyn. Ja tokihan se on sitten, että täällä olla tilivelvollinen täällä teille siitä, että aina kun mä kuvaan, jos mä kuvaan kahden viikon välein, niin mulla pitäisi periaatteessa olla kaksi palaa aina valmiina. Eks niin? Eli ensi kerralla kun nähdään kahden viikon päästä, niin mulla olisi 4 palaa yhteensä tehty. Mutta katsotaan. Ei mitään ressiä. Ei ressiä. Joo. Kyllä. Mutta kyllä tää tästä Mä mietin tuossa siis, että hyvä hetki tälle voisi olla vaikka lauantai- ja sunnuntai-aamu ottaa niin kuin aika tälle, kun on niin kuin, mieli on kirkas ja ei ole iltaväsymystä tai viikkoväsymystä, niin jaksaa keskittyä. Niin se voisi olla semmoinen kiva projekti niihin aamuihin. Mut joo, kyllä vaan, hyvä tulee. Ja mä varmaan siis rupeen, katsotaan nyt, mä nyt ehkä siis semmosen 10 palaa teen valmiiksi ekaksi. Ja sit kastelen ne, pingotan ne ja rupeen yhdistämään, niin sit tuntuu, että se etenee siinä samalla kuin se, että mä jätän kaikki, teen kaikki palat valmiiksi ja sit vasta rupeen tekemään niitä. Niin se on semmoinen niin kuin etappien saavuttamista, niin se pitää tässä niin kuin semmoisen hyvän motivaation yllä. Mut joo. Tää on ihana tää lanka siis. Tästä voisi oikeesti mua nyt ei kauheasti kutita nää villat tai mikään muukaan, mutta siis niin kun, ja kun tästä tuli ihania värisävyjä siellä, tehdä joskus jotain paitaa. Ja nyt kun tietää, että googlettelemalla löytyisi vähän edullisemmin kuin lähimmästä lankakaupasta. Mut joo, hyvä tästä tulee. Siinä taisi kuulkaa olla tämän jakson kaikki asiat. Muistiinpanot on nyt tsekattu 100 kertaa. Paitsi yksi asia. Aina on se paitsi yksi asia. Ei vaan. Jossain jaksossa tämän vuoden puolella varmaankin niin sanoin, kun on paljon ideoita ja niin kuin suunnitelmia ja inspiraatioa tulee ovista ja ikkunoista, niin sen seurauksena on nyt tapahtunut yksi asia. Ja siis mä aloin uudestaan tekemään noita englanninkielisiä jaksoja, mutta tällä kertaa mä perustin siis ihan oman kanavan niille. Eli mä oon tehnyt englanninkielisiä jaksoja siis aiemminkin, te jotka ootte mua pidempään seurannut, niin oliko se nyt 22 vuonna kesällä viimeisen enkunkielisen jakson tein, eli siis 1,5 vuotta sitten. Niitä ehkä kertyi tuommoinen 30. Ne on siis tässä saman kanavan alla omassa playlistassansa. Ja niin. En mä tiedä, mitä mä tässä niinku selittelen. Mä oon miettinyt sitä jo siis pitkään. Tossa siis niinku syksyllä, kun oma vointi rupesi kohenemaan siinä joulukuussa, niin se ajatus vaan niinku englanninkielisten videoiden tekemisestä niin kuin tuli ja sitten se ei vaan niin kuin lähtenyt enää pois. Ja se tarkoittaa yleensä sitä, että mun on vaan pakko niin kuin toteuttaa se, että jos ei se 3 kuukaudessa lähde pois, niin sitten vaan niin kuin heidin täytyy tehdä se asia. Ja mä perustin siis oman kanavan. Sen nimi on Crochet with Heidi.
Ja mä en tiedä, oliko se virhe perustaa uusi kanava, koska mä olisin voinut toki jatkaa niitä tässä saman kanavan alla, mutta mä halusin uuden kanavan. En osaa selittää miksi. Et toki jos mä haluaisin maksimi hyödyn tai mikäli, mikä oikea sana on, niin munhan kannattaisi kasvattaa tätä yhtä kanavaa. Siis että mä saisin tänne lisää tilaa ja jotta sitä ja tätä ja tota, mutta kun eihän tää oo, tää on harrastus ja näin, niin ja niin. Mut jotenkin mä halusin niinku pitää tän kanavan suomenkielisenä teille ja sitten se toinen kanava on englanninkieliselle yleisölle, niin en halunnut sotkea niitä keskenään. Joo. Mut anyway, siis siellä on 2 jaksoa jo. Mä oon ollut hirveän tuottelias näistä erinäisistä ongelmista jo huolimatta. Mutta oikeastaan siis se, tää käsikipu oli mulle itse asiassa sysäys siihen, että kun mä en pystynyt virkkaamaan ja mun piti tehdä jotain, niin mä rupesin tekemään niitä videoita. Toki mähän siis kuvasin yhden videon jo sinne Enku-kanavalle, latasinkin sen sinne, mutta sitten iski pupupöksyyn. Mä en uskaltanut julkaista sitä. Se viikon oli siellä silleen, että julkaiseks sä mua vai et? Niin mä en julkaissut sitä ikinä. Ja sitten mä taas sisunun, että ei hitto Heidi, että mitä sä niinku mietit, että jos sä haluat tämän tehdä, niin teet. Ei niinku ole siis vaihtoehtoja, että mitä sä pelkäät ja näin poispäin. Niin sit mä vaan sisunnuin ja kuvasin sitten jakson ja julkaisin sen. Mut joo, siellä on nyt 2 jaksoa. Saa käydä katsomassa, saa tilata, jos haluatte opetella mun kanssa englantia. Koska siis mä tykkään puhua englantia. Vaikka mä siinä varmaan kauhean hyvä on, tai siis omasta mielestäni tietenkään on mitenkään hyvä. Mutta mä haluan harjoitella sitä, mä haluan puhua englantia. Niin, se oli yksi syy, miksi mä halusin perustaa sen kanavan. Ja sitten toki se, että koska mä haluan puhua niin paljon näistä mun virkkauksista, niin se on ehkä se toinen syy. Tai siis en tiedä kumpi on vahvempi syy, se, että mä haluan puhua mun virkkaamisista enemmän, jakaa tätä maniaa, vai se englannin kielen harjoittelu. No ehkä kuitenkin siis se, että mä haluan puhua näistä virkkauksista tai virkkaamisesta ylipäänsä. Niin, se oli ehkä sitten se suurin syy, miksi mä halusin sen perustaa sen uuden kanavan, että mä saan tästä, että saan lisää puhua. Tosi hyvä. Mut joo, nyt tää on taas sekavaa settiä, mutta siis joo, saa mennä, mä laitan linkin tohon alle, saa mennä, saa tilata, jos haluaa, ei todellakaan ole pakko, että mä haluan, että siellä olisi sellaista yleisöä, muitakin kuin mun perhe. Mä tiedän, että siellä on siis tytär ja mies on tilannut sen, mutta oikeasti mä haluan, että siellä on ihmisiä, joita oikeasti kiinnostaa siis se sisältö. Ja kyllähän mä tiedän, että mun miestä ja tytärtä kiinnostaa mun sisältö. Tai niin kuin, mutta eihän ne siis kattele niitä videoita. niin, olisi kauhean kiva, että siellä on sellaisia ihmisiä, jotka oikeasti katsoo ja ovat kiinnostuneita näistä asioista. Mut joo, sitä piti vielä sanoa tähän liittyen, että sisältö tulee olemaan videoissa samanlainen tai sitten ei. Että siellä, aikaisemmin, kun mä tein niitä videoita, enkunkielisiä, niin ne oli aika lailla identtisiä, koska mä kuvasin sen enkunkielisen ensin ja sitten tämän suomenkielisen sen perään, niin se sisältö oli about sama. Mutta nyt voi olla, että se sisältö on, siis samoista projekteistahan mä siellä puhun, mutta se voi olla vähän erilaista. Ja toki suomi, kun on äidinkieli, niin se on helpompaa se puhuminen, niin saatan mennä täällä suomenkielisessä syvemmin asioihin kuin siellä enkunkielisessä. Ellen mä sitten tässä kehityn niin paljon siinä ja tuu varmuutta siihen englannin kieleen, että sitä vaan niin kuin höpöttää yhtä paljon kuin täällä. Noniin, apua. Nyt mä lopetan. Mut joo, halusin nyt kertoa teille tänne, että semmoinen kanava siellä on. Ja sit mulla on paljon muitakin suunnitelmia ja ideoita, mutta ehkä mä palaan niihin sitten, kun ne jollakin tavalla konkretisoituu, nämä mun ideat. Ja suunnitelmat. Joo. Ehkä tää oli tässä.
Joo, mä lähden tästä editoimaan tätä. Meillä on itse asiassa tänään tämmönen kreikkalainen päivä täällä, eli me syödään kreikkalaisia ruokia. Me ollaan nyt syksyllä aloitettiin tämmöiset ruokamatkat. Me on käyty siis Espanjassa ja Ranskassa ja Meksikossa, ja tänään me ollaan Kreikassa. Miehellä on tuolla pitaleipätaikina tulossa. Meillä on siis kanakyrosta tänään. Kanat on laitettu eilen marinoitumaan. Tzatziki on tehty eilen. Tuli siis niin hyvää. Ja sit mun tehtävä olisi tänään tehdä tämmönen jälkkäri tai kahvikakku, joku tämmönen maidosta tehtävä filotaikinaan laitettava. Mä en tiedä yhtään mitä se on. Joku custard pie filotaikinasta ja maidosta. YouTube-video on ohjeena. Ja sitten illalla meillä olisi kreikkalaisia lihapullia ja näin poispäin. Että herkkupäivä tänään tulossa. Mutta nämä oli ihan hauskoja. Että ollaan siis niin kuin katsottu, mitä kyseisessä maassa syödään. Ne perinteisemmät ruokalajit. Sitten YouTubehan on siis ihan loistava paikka. Kokkausvideoita, reseptejä, niin siellä sitten ollaan löydetty ja pyritty tekemään mahdollisimman paljon itse niistä ruuista, niin tänään on kreikkalainen päivä. Mulla katsotaan, kuinka editointi ja filotaikinasta tehtävän piirakan yhteensovittaminen menee, että mä saan tämän videon tänään vielä ulos. Mut joo, hei, ihanaa kun olet siellä ja jaksoit katsoa tämän videon, tämänkin videon. Ja jos olet ihan uusi, niin tilaappa kanava ja peukuttaa saa ja kommentoidakin. Joo, hei, ihanaa kevättä kaikille. Kyllä se sieltä tulee. Ja nyt mun tulppaanikki on pystyssä. Mä sain muuten viime videoon muutamia tulppaanihoitovinkkejä. Kiitos niistä. Nyt mä oon vaihtanut joka päivä veden ja katkonut niitä varsia, niin hyvänä on tiistaina ostettu. Noniin, heippa hei. Nähdään parin viikon päästä taas. Moikka!